Moikka moi kaikki YouTubet ja muutkin henkilökunta täältä Jonas, eli minä. Ja tänään niinku ruudussa näkyy. Nyt ei koota läppärillä enää ikinä, paitsi peli-videoita. Koska mulla on nyt tämä uusin kamera. Ja meillä on ystävämme Pulpar. Ja sitten ystävämme herra Sebastian, eli Sepurina Papu. Sikkikin löytyy. Ja tänään hyvät katsot, me tehdään ryssäruettia. Ja arvokkaas millä? Poppamiehen mustat karhut. Elikkä tässä on natejoukia jauhetta. Tää on jo, voi sanoa, että jonkin verran tuli ja hän on ihan mursunokalla. Ja sitten tässä on juuri se appi, mitä mä käytän tässä. Elikkä herra Pulpar, kerropas mikä tässä on ideana. Ideana on niinkun normi, kaikki varmaan tietää tuon ryssäläisen rolletin. Eli niinkun tavallaan aseeseen laitetaan yksi panos, sitten se kääräytetään ja sitten ammutaan tavallaan. Ja se on oikeastaan niinkun, tää on tämmönen jännä versio tosta. Ja ideahan on sitten se, johonka toi patruuna osuu, että kenelle se laukee se revolveri. Se saa syödä. Aivan, yhden tällaisen mukavan poppamisen. Ei mitään maitoa, ei mitään tästä, koska me ollaan miehiä. Paitsi tää. Miksi sä näytit katsojille keskellä? Mut joo, eikö haluta ryssärumet? Otetaan tosta. Oi! Annas mä luodaan sen. Nappas kun luodaan sitten. Laita siihen kohtaan mihin sä haluut laittaa sen panoksen ja näytetään vähän katsojille. Niin katsotaan. Ei osunut muu! Noniin, nyt on Papu pyörässä sillan kerran. Mulla onkin vähän nälkä tässä. Ei onnistu. Mä otan vaikka kuvan. No. Mä voin itsekin. Ota itse kuvan. Fuck yeah! Ota te vittu joutuu syömään yhden tollasten. Noniin! Zoomata. Mulla on kauhean tosi hävätiä. Kohta ei näin oo. Ei oo kauaa, satana, kun sä tommotteen vedät. Kattokaa, tommonen noin viettoman näköinen nallekarkki, joka päkkää niin vitun. Nallekarkki suoraan helvetistä. Aivan oikein. Turpaa vaan ja menoksi. Se on tulista, koska mua pelottaa. Katsotaan. Mä istun perseellä, niin katsotaan mikä on psyykkis. Naama vääntyy ainakin mukavaan suuntaan. No. On tullut vähän, mutta nyt varmaan täytyy syödä vähän niinku, nyt kun tätä nähdään pelataan muutenkin, niin joka ikinä ehtii ainakin syömään 4 näitä. Että se ehkä kun nyt jo tuntuu, kurkusta astuu jo nyt se tuntuu omalta. Tuntuu omalta. No niin. Plus bullettia laitetaan se mä hullastin sen tuohon, että varmasti on. Sä vedät ensimmäisenä sitten. Ei kun. Häviä on tuota. No. Pakkia, katsotaan osuuko mulle kohdalle. Sä pyöritit tän jo, eikö niin? En mä pyörittänyt vielä. No niin, katsotaan. Tässä ottaa! Ja tää on jotain minä saan nyt. Ei vittu, mua vituttaa. Oi! Se on niin epistä. No, vittumainen tensori. Mun vuoro. Oh, that's streak. Ei vittu! Ei taas minä, please! Noniin. Ai! Toinen kerta, vittu, toinen kerta! Tää on pelkästään perseestä, vittu on pelkästään mulle, mun kännykkä. Kännykkä oli haamaan, mä laitan tuolle nuo kaikkeen. Ei nää muut ei oo tehnyt mulle mitään. Katsokaa tätä surullista naamaa nyt ihan oikein. Mut vittu kerran seinään. Kostoretki kännykällä. Eikö se semmoista pitää syödä vai? Siis toi, mun kännykkä otti pahimmat karkit ja otti kostoretkiä. Se näyttää tolta hoitaa mun kännykkä tällä hetkellä. Tommotteelta niin ärsyttävän näköiseltä peeriltä. No? Ai moi, oin. Kyllä se sieltä jälkipatkuna tulee. Älä vitu.
Täälläkin kuumotus. Okei. That's the face. Mikä on sulle se tosta? Niin. En tiedä. Totta. Ei lähtee. Niin, hermostuttaako vähän se, nimittäin mä olenkin paskat ihan housussa nyt tällä hetkellä. Ei, perhe. Tää on ollut muuten vähän tylsä päivä. Tähän se jotain mielenkiintoa lähdin tuoda. Noniin. Onko nyt siellä? Sä saat pyörittää kerran. Noniin. Vittu. Mun vuoro. Ottakaa kamerani. Pyöritään itsekin vielä kerran. Joo. Syö paska! Vittu! Syö vitun paska! No niin, se on ladattu. Ei, me nyt kuvataan tää vielä. Voi vittu! Miks mä oon aina yritetty syöttää? Kohta säkin saat saatana syödä. Toivottavasti ei. Sitten Jonia vituttaa. Nyt zoomataan vähän naamaa, et näkee vähän. No joo, kuumottaako? Tuossa on semmonen mukavampi niin polvet tulee, mutta... On no kyllä vaan. Anna mä teen äänitehokset. Oi pakko, helvetin. Oispa maitoa! Onks sä jäällä mulle maitoa? Haluan vittua siitä. Et sä halua. Nää on niin sekkää kyllä. Oispa maitoa nyt. Little baby! Mitä nopeammin tää saa syötä, se nopeammin tää voi saada. Sovitakaa ettei sitä niin saa syödä niin nopeasti. Ai vittu, mä sinne sen paasna. No, mitä nyt on niin paha? Sä et oo vielä käynyt kahta. Mulla polttaa vieläkin. Noniin, papu. Oh yeah. Pyörää tossa sitä poika. Sinne meni. A 3, a 2, a 1, a... vittu, tää polttaa jo jonkin verran. Mä en tiedä. Huh! Nyt Jounille. Nyt kaikki tyytyvät. Ei tullut. Oi perse. Että minä saan vihdoin syödä. Vittu. Haluatko kerran nyt, sä saat vapaaehtoisena? Vedä syö. Sammu! Valtteri, niin mistä painetta pitää vetää. Paska appi. Se on vaan realistista. Ai vittu! Et sä sammuu vai? No joo, venäläistä se sammuu aina. Oi sanoa, että toi saamia sitä, eikä se silloin vielä sammuu. Mä oon parallaan iskeen. Tonne on halunnut, mä halusin... No vittu! Mä haluun tonne on pois. No voi saa! Plus... Kolmas! Se on vittu kolmasta putkeen Valdella, eli meidän ystävämme pullaparilla. Pulvaari. Mulla on jo 3 Jonnua ja 1 ja Papolla 0. Mä oon vittu mestari. Mummo kännykkä onko selvä? Malataan uudestaan panosti. Noin. Okei, elikkä onko se niinku mun vuoro? Katsotaan, eikö toi syö. Oh. Katsotaan nyt vähän se. Katsotaan, sen posketakin pudottaa. Toi sepä. Pudottaako? Katsotaan. Käännäpä poskes vähän se. Vitu, mikä se pallokalko se nyt saatana oikein oli? Näytti enemmän kuin oravaa. Kurre. Mut joo. Onko se nyt sitten vittu mun vuoro? No. Vittu. Äsken on ehkä niin hyvä lähteä tulkkiin syömään. Niinpä. Nyt se lähtee. Vittu! Ei! Plus. Sillä please, mä haluun syödä! Ei nyt vittu tapa mua saatana. Huh. Ei tullu, vittu. Nyt tulee. Mä haluaisin syödä, oikeesti kiltti. Vittu! Oi saatana. Nyt on paska housussa. Siellä on luoti vielä. That streak though. Jep. No mun striikki saatan. Mitä striikkää pojat? Mä voin ottaa kuvan, mä saan tätä parempaa kuvaa. Oo mä tiedän. Olla, joka meni minun suuhuni. Ja kohta kallosi kuumottaa. Monta pahenee. About ehkä parin sekun päästä. No vittu tää vähän kuumottaa. Pakka oli paljon pahempi. Niin, se oli kyllä pahempi kuin tämä.
Nälkä ainakin lähtee. Otetaanko pahempi leveli? 2 kertaa! Molemmin puolin. Mm. Ei perkele, tää on hyvä. Lisää. Okei, onko sä kuinka monta päiviä? Ota tämä. 2 asiaa. Voi vittu! Kyllä, unohtaa rupea. Voi vittu. Ei tullu vittu! Lisää ruokaa! Voi perse. Backstreet Show. Oi! Ei nyt päästä syömään! Nyt päästään taas vittuun täältä. En mä tota halunnut. Perkele! Vittu 5! 4 sekuntia. Eikö 5? Ai vittu hienoa. Om nom nom! Sun pitää muokkaa siihen showkätinään, niin on. Joo, pitää pistää joo. Mitä? Teitä. Noniin. Ei tullu. Ottakaa kamera. Kädet tärisee, katsokaa. Se mullakin. Orgasmin saanut. Voi perse! Haistakaa vittu. Oh. Seksiviesti. Lisää minulle. Nyt mä kuule ammun sua. Millä? Voi perse, en mä kolmatta toki haluu. No nostetaan vähän vaikeustasoa, lisätään kolmas. Ei vittu! Kolmas on lisätty. Ai kuules vittu! Imekää paskaa jo. Imekää karhuja. Okei. No. Meneekö vielä? Vittu. Mun kädet tärisee. Ei tullu. Tää on mikä ranttua sen verran. Voi perse. Tai sun kännykkä suoranaisesti vittuilee sulle. Älä vitussa. Papu, koitetaan vaihtaa puolia. Koitetaan vaihtaa puolia. Eikä, mä oon nyt niinku... Noniin. Nyt menee 7. Mut sä näitä lisätä niitä kuteja sinne joka kerta. Ammut vaan ne, mitkä sulla on jäljellä. Oikeesti sä tapaa 2 kutia, enää 1. Jep. Mikäs on se nyt 10? Ei, se on just semmoinen 7 seuraava kertaa. Joo, tää on 8. Onko viimeinen? Kuinka monta patia tässä on? Vittu, tässä on vain 1 pati, mun tästä 3 sinne. Vittu. Myös 2. Ei mitään. Toinen kerta. Vittu. Enjoy your time, my friend. Voi paskaa. Tästä lähtee. Tää rupee niinku nyt kuumottaa. Oi joo, alkaa tuntua. Jätkä sikoilee. Vai itkessään, mä en varma. Molempia. Sikoilee. Neljäs on ihan märkä. Niin onkin! Vittu, se on muuten tuntuu. Minä hikoilen. Mä en ymmärrä, että ei mene niin paha voisi olla yhden. Oi vittu! Punottaako naama? Tehdään 1 vastaan 1. 1 vai 1. Tai mitä vittua? Hei, mä oon syönyt jo aika monta. Se on nova vika, sä eniten vaan tykkää sitä. Monta on ollut, monta tää, monta on tarkoittaa. 3. Joo. Käy kuti. Vittu hyvä tosta. Nyt tostakin tykkää olla päällä. Oi vittu! Aina kun toinen käy tästä, niin... Sinne meni. No vittu, sinne meni. Sen lop, peruuta. Vittu. Kekkä Lisää sinne 2 panoa. Monta kertaa mä ammun? 1. Vittu. Jooni vuoro. Ei oo sun. Ei koskaan odottaa jos. Mikä ne ei toi jo? No todella syödä niin paljon. No kyllä 8 kutiin kuolee. Ei vittu.
siis ei tyhjä vai? Joo, se oli tyhjä. Ai niin. Mä otan vähän vettä, haittaako? Ei haittaa. Voi vittu. Vittu. Sun vuoro. Oi! Apu syö! Vittu on sellainen penkki. Mä voin ottaa kamerasta kuvaa. Tai kuvaa kameralla toisin sanoen. Nyt on niin tyytyväisen näköinen mies kuin olleen voi. Se on hyviä. Ota kun oot syönyt 2 tai 3 tai 7 niinku tää ja tässä näin. Niin, tietysti mitä tästä... No niin, 8 justissa. Ai vittu tää polttaa. Okei, sun vuoro. Juu. Otatko kuvaa? Kiitos. Anna mä otan. Valtteri ottaa. Valta voi olla tällainen kuvaajamies täällä. Joo, nyt kun hän on pois pelistä, hän on kuollut nyt henkisesti. Joo. Ja fyysisesti vähän. Ei, Fyysisesti kyllä enemmän. Mulla oli kerran, täällä on pakkosia. Nyt lähdet. En mä ole lämmittää. Joo. No pyöräältä. No se on kato kuin. Jeppu papu vetää 3. Lisäs 3 panos sinne. Niin, mä... mitä puhuja sä tää? Tässä pääsi luo jalkoon. Joo. Siinä on tällainen tulee. Älä. No niin Jouni. Joo, onko tätä video ollut tässä noin? Joo, nyt. Jos on luolta, niin täällä on 2. 3. Mä otan 5. Aivan. Jatkata! No jossakin tapauksessa video pitää loppua. Sitä voi leikkaa. Seuraavasta loppuu. Seuraavasta vittu loppuu. Seuraavasta kierroksesta. Jep. Papu on vielä, sen jälkeen sinä ja sitten vie papu. Oi kattokaa! Näytä. Se on sisällä tämmönen oranssi pallo. Älä. Huh. Tässä pallo nyt. Vittu mä syön nää molemmat samaan aikaan. No niin papu. Ota näin kun toi kärsi, on hauskaa. Joo. Holla, taistelu, jatka. Nyrkkää täällä vai? Oo. Mäkin nyrkkäilen, perkele. Niin, nyt tulee. Jää sen luo. Se luovutti. Chicken! Chicken! Joo, mä oon niin hyvällä menee ihminen. 3! Toi luovutti. Joo, päin. Ja vielä se joudu sun limaa siitä. Oi vittu. Mitä hittua jo? Ei mennyt enää. Päävideo taas sulla tässä. Tulla noin. Oota. Täällä. No tässä on kameralla. Tykätkää, laikatkaa, tupakkaa, kommentoikaa. Tämä on vittu. No hei, tehdäänkö spessu tähän välillä? Kuppu syö 5 näitä kerralla. Minä? Mä voitin. Anna mä syö. Jaa, Valta vetää 5 kerralla. No mä teen. Okei, tässä. 1, 2, 3. Toi käsi niinku anoo niinku noita. Ottaa sulla 5. Vedätkö kaikki kerralla? Kyllä. Annatko mulle kameran tiedokset? Hyvä, ottaa näin. Noniin, nyt. Muista muuskutella kunnolla. Mä oon no. Kotia, mä varastan näin. Kunnon kurre. Hei, kato tänne päin. Hei, älä sinne mene, se on liian pimeetä. Tänne paloa, saatana. Älä niittää sammu. Syö. Eikö meitä vaikea? Miltä tuntuu? Tää peli on mun mielen pois tosta sivusta. Vaikka runkkaamassa sun läppiä, et vaan keskity syömiseen. Toi ilme!
minkälaiset on kumotukset. Ja hei, ensi viikolla vittu napalmikalleja. Ei kun nalleja. Mikä neiti sä on sulla siellä? Ei vaan. Oi vittu. Voiko? Ei toi vesi auta mitään. Selkeän pahentaa. Katsokaa tätä huulia. Oi vittu. Sieltä polttelee vähän. No muakin vittu polttaa koko turvavärkki. Mulla on ukapa kiinni. Joo. Mulla on vähän vielä mitään. Mut tosiaan, kiitoksia Valdelleikka Pulparille, Sikille, vittu mä kaadun tänne. Mentaalivoimia saa. Joo. Ja sitten totta kai minulle itselläni. Minä olen Jounittu ja tämä oli Vattatanssi. Ja kiitoksia myös. Toppamiehen vitun mustille karhuille. Joo, mut tosiaan. Siis tykätkää, laikakkaa, tupakkaa, kommentoikaa tätä videota. Mä olen Jounittu ja se oli tässä, se oli moro.